näyttää, että täällä tänään laitetaan insulationia. Siellä sitä menee tuolla putkessa, letkussa, tonne katolle. Täällä näkyy olevan sähkömiehet töissä. Ainakin yksi on tuo sisällä ja nyt se tulee noin. Täällä on siirretty nämä saitingit pois tästä nytteni. Niin ne on tuo sisällä pistetty. Joo, mä voin oikeesti tästä alkaa tekemään saitinkia ja jatkaa tässä seinässä. Miksei? Katso, et kuinka siitä tulee. Kello tulee nyt yksi ja täällä on kaiken näköistä äijää nyt töissä. Ja noikin tuli noi tommoset spesialistit, jotka laittoi ne ilmastointilaitteen putket tuolta sieltä räystäältä. Ja ne on nyt nehän oli vaihdettu, mutta nyt ne on tuolla takana. Ja ne, mistä se vesi juoksee pois, ne vinot putket, kun tulee sieltä Unitista, niin ne laittaa niitä nyt siellä paikalle. Ja tää rupesi satamaan. Mä laitoin tuolla, mä käppäsin nuo kaikki piimit. Ja ne puhaltaa edelleen tuolla insulationia. Sieltä lentää aina välillä sitä. Mä sain ne piimit tehtyä, mutta tässä ei oikein mitään muuta nyt voi tehdä, kun mä en oo tehnyt ja ne juoksee tuossa edestakaisin juoksevat tuossa, niin siinä on vähän vaikea tehdä. Ja nyt sataa vettäkin, niin joo, lähdetään kotiin. Otin tässä tämän toisen rullan, avaamattoman uuden rullan mukaan. Toi toinen tuolla ei ole enää paljon jäljellä, olisiko semmonen, en tiedä mitä siellä olisi, 10 jalkaa ehkä. Joo, tossa on muuten noi, minkä kokosta tää on, niin se on 61 senttiä kertaa 30 metriä. Mä olin aika lähellä, kun mä sanoin 60 senttiä. Joo, 61. Siinä on 30 metriä. Mulla on tässä jo näitä, kun mä näitä menossa tässä tuot vanhasta rullasta. Noi tulee sinne niitä piimejä kepätään noilla. Ja joo, mä ehdin nyt tehdä näitä tässä hyvin, kun on tämmönen vähän märkä ja siellä on aika semmonen savinen se pihani. Tehdään huomenna, sit siellä on aurinko, siellä on hyvä tehdä ja ehkä lauantaina, jos on aurinko, niin saa melkein ne sivut tehtyä sit saitingin. Ja joo, nyt ennen kuin mä jatkan tässä, niin mä menen tekemään vaikka makkarakeittoa, pistän kiehumaan tuolla, niin täällä on sen verran viileä tai kostee, että en tiedä, olisiko joku 10-9 astetta.